Moikka moi! Minä joku aika sitten näytin tätä Suomen 100 luontokohdetta kirjasta, mutta meillä jäi nyt Keski-Suomi sieltä katsomatta. Niin katsotaanko nyt, kun nyt on tässä kesälomakausi. Joko parhaimmillaan tai aika monella alkaa keskiviikko heinäkuussa. Niin jos katsotaan tätä. Mutta nyt täytyy tunnustaa, että mä en yhtään muista, että mihin asti mä viimeksi pääsin. Niin. Katsotaan. Kelloja mikään kuvaan. Mutta me aloitamme nyt Varsinais-Suomi ja Ahvenanmaa. Tää ehkä on jo ollut, mutta ei se, että se ei ole tässä tärkeintä. Ruissalo, Turku. Turku oli viimeksi. Tämä on tällainen kaunis luontokohde Turusta. Siellä on kerrostaloja ja näin. Mutta siis varmaan tarkoitetaan tätä paikkaa täältä. Suomen Herttuan metsästyspuistoon tuotiin vuonna 1562 ensimmäiset Saksan hirvet. Tällä hetkellä Saksan hirvi ei kuulu lainkaan eläimistöömme. Himmeä muistikuva, että olen kertonut Saariston rengastiestä. Joten me tästä nyt mennään eteenpäin. Ja sinä saat siellä ihan vain rauhoittua ja rentoutua, kun minä täällä sekoilen. Saaristomeren kansallispuisto. Siellä on hauskoja pikkuisia tämmöisiä. Miksi näitä sanotaan? Tämmöisiä pikkusia saaria, minisaari, onko niillä joku oma nimensä. Ja sitten täällä oli tällainen kivinen ranta ja siellä kasvoi pihlaja. Mä muistan. Joo, ja täällä oli nämä. Kato, jos siellä on nuorempia katsojia, niin tämmöisillä vanhemmilla rouvashenkilöillä, tai siis ihmisillä voi joskus muistipätkiä, että se palaa sillä pikkuhiljaa sitten aina, että hei, nyt mä muistan ehkä vähän jotain ja sitten vähän vielä jotain. Ja varsinkin mä oon nyt ollut tekemisessä semmoista henkilöiden kanssa, jotka on jäämässä lomalle, niin sellaiset henkilöt ei yleensä muista mitään. Eikä se ole siis, en tarkoita pahalla tätä. Se on vain ihan luonnollista. Aivot on jo puoliksi lomamoodissa ja kaikki aivoille tämä epätärkeä tai sellainen asia. Vain pikkuhiljaa tippuu pois sieltä muistin päältä. Mutta kyllä se siellä jossain on ja se on hauska aina seurata vierestä, kun kaksi vaikka henkilöä puhuu ja sitten ne toinen sanoo. Jutteliks mä sun kanssa tästä? Sitten se toinen, joo, mitäköhän me juteltiin? Mä en muista yhtään. Hei, olikohan siinä se? Oli jo. Ja sit se lähtee se kela siitä pyörimään. Ja mulla nyt lähti kela pyörimään, kun täällä on nää hauskat linnun jalat. Mynämäellä, Urjen rahkan kansallispuistosta. Sitten on
oli toi Perhonen ja mennäänpäs tästä nyt sitten Satakunta Pirkanmaa. Ja täällä on kuule Yyteri Niemi ja Kokemäen suisto. Ja Yyteri on semmonen paikka, mikä on, vaikka en ole koskaan käynyt, niin oon joskus kuullut. Eikö se ole hiekkaranta? Yyterin hiekkaranta. Ja täällä on tällainen hiekkarannan kuvakin. Joo. Ja mitäs täällä on? Nuokkukarhiaiset. Okei. Ne on tommosia kasveja. Kyllä. Ja sitten täällä on Ouraluodon ryssän kasarmi. Mä tykkään kaikista vanhoista taloista ja historiallisista paikoista, missä on hauska käydä. Onkohan tuo joku suu? Ei kerrota sillä supernopeasti. Säkylä. Säkylässä en ole koskaan myöskään käynyt, mutta silloin kun olin pieni ja kävin pientä kylää koulua täällä Kuusamossa, niin täältä kuule yksi perhe muutti Säkylään ja se oli meille muillekin ja varmasti hänellekin, mutta myös meille muille oppilaille. Ja sitten me katsottiin kartasta siellä koulussa. Niin kun oli niitä kartteja, mitkä rullattiin sieltä. Semmosia. Niin. Siihen pystyi rullaamaan siis esille ja sitten se rullattiin sinne ylös. Niin katsottiin semmosesta isosta kartasta, että missä on Säkylä. Ja se oli tosi kaukana. Siellä on Pyhäjärvi. Sitten on Koskeljärvi Eurossa. Merisinappi. Aika hauska. Merisinappi tuon kasvin nimi. Hei, täällä on näitä. Oletteko kuunnellut merisäätä? Kylmäpihlaja, 3 kilometriä, kuustkajaskari, hiukan sateista. Se on niin puuduttavan kuulosta se. Silloin muistan pienenä, kun odottelin siskoa koulusta. En ollut siis varmaan ehkä vielä kouluikäinen, niin sitten kuului. Monikaan tyyliin kello 13. Ja merisään. Kosteikko ehkä. Sitten tullaan Pohtiolammen kala-altaalle. Ja siinä on joku suo, jossa menee pikkuspuut. Siiskanevan. Seitsemisen kansallispuisto ja Helvetin kolu. Helvetinjärven kansallispuisto. Siellä on Helvetin kolu. Ihanaa, Multiharjun ikimetsä. Onpa jotenkin kaunista. Pehmeitä ja ihanaista. Sitten siirrymme Keski-Suomeen. Ja enää vettä ja suota ja mitä siellä lukee? Isojärvi, kansallispuisto, National Park. Sitten on Mänty. Iso Mänty.
hauskasti tässä toisessa, niin ei ole puita kuin tuolla toisella puolella. Puita. Miksi mä puhun nykyään, mitä sä oot? Oksia. Eikö sitä opetettu, että puut niinkö se puoli, missä on enemmän oksia, niin se on etelä. Ja muurahaiskekokeot rakennetaan puiden eteläpuolelle. Mutta meilläkin on tuossa lähellä muurahaispesä, niin se on kyllä mun mielestä jopa pohjoiseen. Että onks muurahaisilla nyt mennyt ilmansuunnat sekaisin. No sit mä oon taas täällä päivä. Tän kuvan mä oon näyttänyt. Vau, silmä oli. Mulla karsastaa silmä, niin se oli äsken tavoin. No niin. Tämmönen peura. Peura. Merenkurkun saaristo, Vaasa. Sieltä on iso kuva. Ja siellä on Storskärin maajakka. Sitten on maikarttoja. Siirrytään Etelä- ja Pohjois-Savoon. Punkaharju. Ihana tommonen reitti tuolla. Iso, niinku idän keulan kärki, tämmönen kasvi. No kuka se siellä? Siellähän on Saimaan norppa. Siellä on Saimaan norppa. Sitten on Puijon tornista näkymää. Kuopiossa kävin jopa tänä vuonna, olen käynyt. En ole käynyt koskaan Puijon tornissa. Telkkämäen luonnonsuojelualue ja Paimensaaren perinnetila. Siellä on ihanan näköinen manatupa. Ja ihana hiekkaranta. Ja siellä on metneitä. Papinniemen ukonhattu lehto Kiteellä. Tuollaisia ukonhattuja. Lehto ukonhattuja kasvaa vain muutamassa paikassa Suomessa luonnonvaraisena. Sitten on Kolvannan. Ollaan tuolla Suomen itärajalla tuolla Pohjois-Karjalassa. Petkelijärven kansallispuisto Ilomantsi ja Patvinsuon kansallispuisto Liekka. Siellä näkyy noita Oi hyvää päivää. Tupasville. Sitten tullaan Lieksaan. Siellä on näköjään tuommoista koskimelontaa. Onko ne kanooteilla vai millään? Ja sitten on Kolin kansallispuisto Lieksa. En ole käynyt. Sitten tullaan Pohjois-Pohjanmaalle ja Kainuuseen.
sitä tainnut näyttää. Mä aloitin sieltä vähän keskeltä. Limingan lahti ja Liminka. Siellä on joku rakennus. Onkohan toi se luontokeskus, josta tässä puhutaan. Ja Hailuoto. Tuolla kai en ole käynyt, koska pitäisi käydä Hailuoto. Hirvisuo, Ylikiiminki ja Pitko.